Euroedustajat ovat tänä vuonna jo toista kertaa lokakuussa syksyisessä Strasbourgissa. Jopa ranskalaiset mepit alkavat kyllästyä parlamentin turhaan reissaamiseen kahden kaupungin välillä ja monet myöntävät sen jo yksityisesti. Päähuomio tällä viikolla vei yllättäen komission puheenjohtaja Barroson viime hetkellä esittämä pyyntö käsitellä pikaisesti 2,7 miljardin euron lisätalousarvio. Ilman pikaista lisärahaa Euroopan unioni olisi ajautunut ensi kuussa samanlaiseen kassakriisiin kuin Yhdysvallat konsanaan. Budjettiongelman syy on se, etteivät EU-jäsenmaat osaa tehdä ajoissa järkeviä budjettiratkaisuja neuvostossa. Voisiko sanoa suoraan käsittämätöntä leväperäisyyttä. Parlamentti äänesti myös ensi vuoden talousarviosta. Se kumosi neuvoston ehdottamat tutkimus- ja työllisyysmäärärahojen leikkaukset typerinä ja vaarallisina. Parlamentti ei hyväksy leikkauksia näillä talouden elpymisen kannalta tärkeillä aloilla. Samalla parlamentti hyväksyi oman hallintobudjettinsa leikkaamisen. Talouskriisin aikana johtajuuteen kuuluu esimerkin näyttäminen. Euroedustajat päättivät myös vaatia pankkitietojen luovutusyhteistyön keskeyttämistä EU:n ja Yhdysvaltojen välillä. Päätöksen taustalla on tapaus Edward Snowden ja maailmanlaajuinen vakoilusskandaali. Komissio tukee parlamenttia, nyt pallo on jäsenmailla. Parlamentin päätöksen jälkeen tuli tieto siitä, että Yhdysvaltain tiedustelupalvelu on salakuunnellut Saksan liittokansleri Angela Merkelin puhelinta. Yhdysvallat on ylittänyt soveliaisuuden rajat. Urkinta ystävien kesken on anteeksi antamatonta. Kyse on itse kunkin meidän tietosuojasta. Parlamentin tulee suojella kansalaisia laittomalta vakoilulta. Rikos ei oikeuta rikokseen eikä terrorismi terrorismiin. Yksityisyyden suoja oli siis viikon tärkeimpiä aiheita. Kansalaisvapauksien valiokunta äänesti maanantaina illalla EU:n tietosuojalainsäädännön lujittamisesta ja vaati suurempia sakkoja kansalaisten tietosuojasääntöjen rikkojille. Ja hyvä näin. Täysistunto viikon kruunasi Myanmarin Aung San Suu Kyin vierailu parlamentissa. Hän pääsi noutamaan parlamentin jo vuonna 1990 hänelle myöntämän Saharovin mielipiteen vapauspalkinnon tunnustuksena työstä demokratian ja oikeusvaltioperiaatteen edistämiseksi. Aung San Suu Kyi piti parlamentin historian yhden ehkä vaikuttavimman puheen. Maailman väkevin sana on miksi. Sen esittämistä ei tule kieltää keneltäkään. Meidän kaikkien on voitettava pelko. Meidän kaikkien on uskottava huomiseen. Meidän kaikkien on uskottava nuorisoon. Me kaikki olemme yhdessä yksi. Ja tämä yksi maailma on meidän yhteinen maailmamme. Tämä tältä erää. Mitro Repo, Strasbourg.